Moi! Meillä Brukettilla on uutuutena González Byasin Solera 1847 Cream Sherry. Sherryt ovat väkeviä viinejä, jotka tulevat Espanjan Andalusiasta sherrykolmion alueelta, jonka muodostavat Jerez de la Frontera, Sanlúcar de Barrameda sekä Puerto de la Santa Maria. Tämä on kypsytetty Solera-menetelmällä, jossa pullotetaan Solera-tynnyristä, joka edelleen täytetään criaderoilla eli nuoremmilla vuosikerroilla, ja Soleran perustamisvuosihan on 1847. Kun pullossa lukee cream, se tarkoittaa, että se on sekoitettua. Tässä viinissä yhdistyy kuiva Oloroso Sherry sekä makea Pedro Ximénez Sherry. Tämä on erinomaisen herkullinen makea viini, joka sopii erityisesti homejuustoille, koville juustoille, kuivatuille hedelmille ja pähkinöille, kakuille ja leivonnaisille sekä esimerkiksi crème caramellille. Mikä parasta, se säilyy avaamisen jälkeen kuukausia erinomaisen hyvänä ja on nyt saatavilla ison pullon lisäksi myös näppärässä pienessä pullossa.